Tervetuloa taas Leffahullu-podcastin pariin. Uusi Mortal Kombat-leffa tuli juuri ensi-iltaan, joten oli aika katsoa uudelleen edellinen osa, eli vuoden 2021 Mortal Kombat. Eli nyt arvostelussa on siis tämä Mortal Kombat-leffa vuodelta 2021, joka löytyy kätevästi HBO Maxista. Katsotaan, kerkeänkö koska katsomaan jatko-osaa. Mortal Kombat-pelit on itselle tosi tuttuja jo lapsuudesta, ja se vuoden 1995 leffa tuli junnuna nähtyä lukuisia kertoja. Mutta miten tämä leffa sitten toimi, entä toimiko se paremmin nyt kun katsoin sen uudelleen, niin näihin paneudutaan itse arvostelussa. Mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa minua ja kanavaa todella paljon, eli oikein paljon kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilaajia. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoa sekä sitten jakson kuvauksiin. Voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Nyt arvosteluun. Eli Mortal Kombat 2021 leffa. Tämä leffa alkaa hieman yllättäen Japanista ja vuodesta 1617. Elokuva kertoo pohjimmiltaan kahden klaanin välisistä taisteluista, kun Bi-Han eli Sub-Zero hyökkää Hanson kotiin murhaten tämän vaimon ja lapsen, ja sitä kautta spoileri tästä Hansosta tulee Scorpion. Eli leffa tekee tästä Scorpion-hahmon tarinasta traagisen, ja jotenkin se kunnon vanha Scorpion versus Sub-Zero taistelu ja viha on viety ihan nextille levelille, josta mä pidän tosi paljon. Ja totta kai taustalla on sitten tää Mortal Kombat-turnaus, mutta pikku twistillä, eli Shang Tsung ja Sub-Zero porukoineen aikoo vaan tappaa kaikki Earth Realmin eli maan taistelijat ennen turnausta ja voittaa sillä tavalla, koska tämä Outworld on voittanut jo 9 kertaa ja 10 voittoa, niin he voivat tuhota sitten koko maan eli Earth Realmin. Mutta myös Hanson jälkeläinen Cole Young on isossa roolissa tarinallisesti. Ja spoileri, tässä leffassa ei itse Mortal Kombat-turnausta nähdäkään, vaan taistelut käydään jo sitä ennen. Tämä leffan alku, jossa ollaan siellä Japanissa, muistuttaa tosi paljon Shogun-sarjaa. Eikä vähiten siksi, että Scorpionia näyttelee Hiroyuki Sanada, joka näytteli siis Shogun-sarjassa myöskin. Mutta myös se koko Japani-teema, se asetelma, se fiilis on hyvin samantyylistä. Toki sarjanahan Shogun tuli vasta pari vuotta tämän jälkeen. Mä oon aina pitänyt hahmoista ehkä eniten Raidenista, Shang Tsungista ja Sub-Zerosta, mutta tää leffa, yksi kiinnostavampi hahmo on ehdottomasti Scorpion, ja Hiroyuki Sanada on vaan tosi hyvä tässä roolissa, ja tällä hahmolla on se kiinnostavin tarina, joten aloin pitämään ehkä tästä hahmosta entistä enemmän. Myös Kano on ihan hemmetin hyvä hahmo tässä. Hän on kunnon semmonen vittupää koko ajan ja koko ajan äänessä ja jauhamassa, eikä pidä hetkeäkään turpansa kiinni ja vittuilee kaikille. Ja mun mielestä se oli tosi hyvä sivuhahmo ja oikein semmonen tekee mieli vetää sitä dunkkuun. Taistelut on ihan hyvin toteutettu tässä, myös erikoisefektit on todella toimivia ja myös näyttelijät vetää hyvin roolinsa, joskin mielestäni tähän vaan kalpelee joka osa-alueelta, paitsi no ehkä erikoistehostelta, vuoden 1995 Mortal Kombat-leffalle. Hiroyuki Sanada on parempi Scorpion, mitä vuoden 1995 Chris Casamassa, joka näytteli Scorpionia, mutta muuten esimerkiksi 1995 Raiden, jota näytteli Christopher Lambert, on vaan niin paljon parempi. Tai Shang Tsungin näyttelijä Cary Hiroyuki Tagawa näyttelee niin paljon paremmin mun mielestä näitä ja onnistunut tosi hyvin. Tai sit mulla on vaan niin isot nostalgialasit sen leffan suhteen. Puhutaan kuitenkin tämän leffan näyttelijästä. Eli Lewis Tan näyttelee Cole Youngia, Jessica McNamee on Sonya Blade, Josh Lawson on Kano, Joe Taslim on Bi-Han eli Sub-Zero, Mehcad Brooks on Jax, Tadanobu Asano on Lord Raiden, Hiroyuki Sanada
kuten sanoin, on Hanzo eli Scorpion, Jin Han on Shang Tsung, Ludi Lin on Liu Kang, Max Huang on Kung Lao, Sissy Stringer on Milena, Mel Jarnson on Nitara, Nathan Jones on Reiko, Daniel Nelson on Gabal ja Damon Herriman on Gabalin äänenä ja Angus Sampson taas Kuron äänenä. Eli siis ihan hiton monta tuttua Mortal Kombat-hahmoa. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät siellä sen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Moni oli toki pettynyt sitä, että Johnny Cage ei tässä ollut, mutta jatkossa hän tulee mukaan ja vieläpä fanien iloksi Karl Urban näyttelee häntä. Nämä kaikki näyttelijät vetää ihan hyvän roolin, mutta tämä on semmoinen popcorn-viihde, blockbuster-leffa. Ei ne näyttele mitään syvällisiä roolisuorituksia tee, mutta varsin toimivia. No sanotaan ehkä Hiroyuki Sanada, joka hahmo on ehkä semmoinen vähän syvällisempi ja traaginen, toimii hyvin tässä, mutta muuten semmoista ihan hyvää roolisuorituksia. Muutenkin tämä on semmoinen popcorn-viihde, blockbuster-leffa. Varsin viihdyttävä mun mielestä kuitenkin, osittain koska Mortal Kombat-pelit on tosi tuttuja jo lapsuudesta, niin mä kyllä viihdyin tämän parissa. Ja se semmoinen kunnon turpaan mättäminen on se ihan viihdyttävää. Ja oikeasti tämä oli just sellainen, että mä aloin heti tämän jälkeen pelaamaan tätä NetherRealm Studiosin Mortal Kombat 1-peliä vuodelta 2023, eli se uusin peli 12 tätä sarjaa, mikä numeroitiin vaan uudestaan. Se löytyi PS Plusan jäsenille, jos on se kallein tilaus, ja pakkohan oli heti pelata, ja Sub-Zerolla tietty, mikä on aina ollut lempihahmo niissä peleissä. Jotenkin sillä on vaan niinku paras, tai ainakin helpoin pelata, ja mä taas innostuin. Jotenkin se fiilis nyt, ja pitää vaan löytää aikaa mennä katsomaan se kakkososa kyllä. Mutta tällä leffalla mä annan arvosanaksi ihan se 7/10. Tää on ihan viihdyttävä, mutta on oikeasti sellainen vähän unohdettava. Mä en esimerkiksi muistanut yhtään, mitä tässä tapahtui ennen kuin mä katsoin tämän uudestaan. Ootko sä nähnyt tämän leffa? Mitä mieltä? Tykkäsitkö et? Miksi et? Entä aiotko mennä katsomaan kakkososan teatteriin? Tai mikä on sun mielestä paras Mortal Kombat-leffa? Tai oletko pelannut paljon Mortal Kombat-videopelejä ja mikä on sun suosikki niistä peleistä, jos niissä voi joku suosikki olla? Mikä on sun suosikki videopelileffa? Lait kommenttiin ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!